Kyllä mulla on ihan tarkoitus siis ollut jo pitkään elää elämääni sillä tavalla, että eihän elämä saa jäädä elämättä siitä syystä, että mä haluan tehdä lauluja. Mutta on hyvä myös olla siinä määrin hereillä, että sitten kun näkee tai kuulee ja näkee aiheen, jonka ajattelee olevan laulu, jonka juuri minä voisin tehdä, joka juuri mun kannattaisi tehdä, niin kyllä mä yritän niitä etsiä sillä tavalla ihan vaan valveillaolon myötä. Että jos kulkee puoliunessa elämänsä läpi, niin sit ei todennäköisesti ymmärrä kaikkia niitä laulujen mahdollisuuksia, jotka on olemassa. Ei neitiä eikä kerro, minkä verran voin häneltä pyytää. Kuului kutsu pöytäänsä, vaan siihen suopeus kai hää. Joku vanha mies paremmin ties, nauroi naiset ja etenkin hän. Tervetuloa pariimme. Minä olen Jarkko Martikainen ja kyseessä on Espoon Karatalo. Tämä on helmikuuta, armon vuonna 2018. On perjantai, 9. päivä. Ja nyt on soundcheck-tilanne. Täytyy aina valmistautua äänenpaineen tarkisteluun ja monin muin keinoin, jotta se illan keikka olisi mahdollisimman hyvä, ettei se kaatuisi ainakaan sitten teknisiin ongelmiin. Vähän meinaa falskata pian. Kertosäkeessä itse asiassa paljastuu se kertojan todellinen rooli. Ja sitten kun se menee kuitenkin selvästi, siinä yleensä on alku ja keskikohta ja loppu. Niin niitä on helpompi muistaa taatusti. Tykkäätkö sä hyödyntää tällaista perinteistä tarinankerrontaa biisien teossa? En mä tiedä tykkäänkö mä siitä, mutta niin mä vaan usein teen selvästikin. Mä vaan päädyn tekemään niin. Mä en oikein varma, että minkä ihmeen takia. Mutta ehkä se voi olla siis sekin, että mä oon saanut siis rautaisannoksen, kun olin kakara, niin äitihän kuunteli muun muassa tosi paljon Dylania ja Simon & Garfunkelia esimerkiksi. Ja tollaisessa folk-vaikutteisessa modernissa musassa, vaikka se oli englannin kielistä, niin siltihän on ihan selvää, että siellä on äärimmäisen harvoin lauluja, jotka ei toteuttaisi just sitä lajalaisuutta. Voisi olla ihan niin, että kun mä oon kuullut sitä niin paljon elämässäni, niin mulle on sitten luontevaa tehdä sitä itsekin. Vaikka mä elän kuin viimeistä päivää, kiellän sen olevan viimeinen. Kavahdan terveen järjen päivää, elämä vierastan ihminen. Ja onhan se niin, että kyllä mä periaatteessa siis, just niin kuin Janne sanoi aiemmin, että kumpa vuorokaudessa olisi muutama ja ylimääräisiä tunteja, niin jos olisi, niin mä varmaan yrittäisin olla vielä täysmäärässä vielä kirjailijakin. Mutta jos mä ajattelen sitä, että kumpi on viehkompaa kirjoittaa jossain kammiossaan vaan sanoja paperille vai tehdä lauluja ja lähteä niiden kanssa välillä liikkeelle, niin kyllä mä valitsen tämän myöhemmän. Mutta jos mulla on paljon aikaa, niin kyllä mä yrittäisin kirjoittaa kirjojakin. Pari sä oot ehtinyt tehdä. No pari mä oon ehtinyt tehdä, joo. Mutta lapsena kuitenkin mietin sitä, miten kunniakasta se on, että kertoo tarinoita ja pystyy valaisemaan sitä jollain erityisellä tavalla, mitä on olla ihminen ja mitä kaikkea se onkaan. Sehän pitää sisällä niin monia asioita. Tapaa ihmisiä ja jos on valmis heidät tapaamaan ja heitä kuuntelemaan, niin kyllähän siis monet ihmiset pitävät sisällään ainakin yhden lauluaiheen. Ja kiinnostavimmathan pitää sisällään monia. Ja isältänihän mä oon saanut paljon lauluja, siis välillisesti ollaan puhuttu aikojen saatossa niin paljon. Ollaan riittävissä määrin samaa mieltä, ettei jouduta riitelemään, mutta ollaan siinä määrin erilaisia, että ajaudutaan tilanteisiin, kun puhutaan, että toinen sanoo, että mä oon eri mieltä. Ja sitten mietitään, että minkä takia. Ja siihen, kun sukeltaa kyllin syvälle, ja jos puhelu kestää vaikka tunnin, sanotaan vaikka nyt yksi puhelu viidestä, niin on varmasti jo yksi lauluaihe olemassa. Oli isäni harmaa päihikämies jo, oli toiveensa haaveensa pois hallinneen. Kun hän kysyi poikani, minua rakastatko? Jos rakastat, niin tiedät kai mitä teet. Oliko niin, että puolentahan aukeaa vasta ovet tähän, eikö se niin joo. Ole? Joo. Se on viisaa valinta, jos mä käyn virittymässä vielä soittimesta just ennen kuin he saavutaan. Se toimii sillä tavalla mainiosti sitten.
Kello oli kuitenkin 5. Kai mä rupesin tätä settilistaa sitä raapimaan nyt. Kyllä ei mertänyt kysyä vielä settimittaakaan. Että... Tunti 15 ne väitti siellä. Niin vähän? Niin. No sitten muutos on jo liikaa sit siinä tapauksessa. Että vaikka mä kirjoitan lauluja, niin osittain ne kirjoittaa myös itse itseään. En mä ihan niin hyvin niitä pysty hallinnoimaan, kun mä luulen aina muka pystyväni. Mutta en tosiasiassa pysty. Mä yritän pitää semmoista reserviä mahdollisista lauluista yllä. Eihän sitä inspiraatio kannata loputtomiin odotella, ainakaan mä en ole koskaan kokenut, että se olisi viisaan valinta. Siinä voi mennä puoli vuotta odotellessa, jos jää odottelemaan. Mun mielestä myös hyvä niin kuin käyttää sitä inspiraatiota. Sitä kuitenkin on aina, että ei jää niin turhaa odottelemaan. Kyllä, koska inspiraatiohan on siis sen kaltainen, että jos odottaa aamulla herättyään, vaikka iltapäivään saakka, että se saapuisi paikalle, niin voi hyvinkin olla, että se liikkuu ihan jossain muilla maisemilla kuin niillä, missä minä vaikka satun silloin olemaan. Mutta kun mä menen kitaran ääreen ja alan soittamaan ilman minkäänlaista inspiraatiota, niin soitettua ne vaikka 3 tuntia, 4 tuntia, se onkin lehahtanut jo paikalle. Niin mä oon tehnyt, mutta toisaalta ei se tietysti... Tapoja on monia. Niin, tapoja on monia, eikä kaikki on varmasti oikeita, kunhan vaan jotain jälkeen syntyy, joka vaan innostaa. Siis kysymyshän on vaan siis siitä, että tää on leikki, ja sen pitäisi pysyä leikinomaisena niin, että se on innostavaa ja viehkoo kuitenkin ensisijaisesti, eikä vaan pelkkää puurtamista. Nyt on dilemma on siis sen kaltainen, että mä oon tottunut soittamaan helposti parin tunnin mittaisia keikkoja, mutta täällä ollaan tosi tarkkoja nyt siitä, että se settiesto ei saa olla ainakaan sekuntiakaan yli 80 minuuttia. Ja sen takia, että nyt kun on tottunut tietysti taas siihen, että ei tarvitsisi olla niin vakavana siitä minuuttimäärästä ja tutkimaan alinomaasti jollain hyvällä verukkeella, en sekään oikein hyvältä näytä, jos lauluntekijä kelloa kovin usein kyttäilee, mutta kai se on pakko alustaa heille, että mulle on annettu tuntia ja vartti. Mutta tämä on veroton paikka, ei pidä ottaa liian vakavasti sitäkään asiaa. Tämä hyväksytään ja setti laaditaan näiden lakien mukaan tänään. Ja aikoinaan rakkaiden suusta pääsi tällainen lause. Ne oli menossa bussi ja mä saatoin häntä sinne. Ja se näytti niin kovin täydeltä jo kaukaa katsottuna se jonottajien määrä, että hän parahti, että jos se on helvetti tänne, niin joutuu saatana seisomaan. Ja jos helvetti on tänne, saatana joutuu seisomaan. Millaisia ajatuksia tästä Espoon keikasta? Espoon keikka oli hyvin kiitollinen, mutta kyllä mä nyt joudun tietysti miettimään sitä, että edelleenkin niin kuin ennen tätä keikkaa jo ehdin pohtimaan. Että olisin mieluusti kyllä soittanut vähän pidempään, mä oon sillä tavalla ahne. Mutta onhan se niinkin, että mun Jannen kanssa on tullut pitkä matka. Tämä on riittävän pitkä. Tämä on ihan erityisen lyhyt kyllä oikeastaan toisaalta, kun niin mä olisin voinut soittaa 5-10 laulua vielä lisää. Mutta se oli ainoa miinus. Muuten tämä oli tosi mainiota, koska täällä on niin hulppeet puitteet. Äänentoisto on mainio. Janne tekee hienoa valoduunia. On niin ehtosaa tämä järjestävä porukka. Mitä helvetti? Kyllä se voimakkaasti ynnän puolella ollaan. Joten ei kannata keskittyä siihen yhteen ainoaan miinusmerkkiin, vaan mä keskityn vaan niihin plusmerkkeihin ja niitä on kuitenkin niin pitkä rivi, että se miinus tavallaan, se ei mahdu siihen panoraamakuvaan. Joten se ikään kuin jäi tästä mulle hansikkaaseen. Näin se on. Hienosti maalailtu. Mitä terveisiä kuuntelijoille näin loppuun? No, usein ihmiset sanoo, että jatka samaan malliin. Enpä oikein tiedä, mikä se malli on, enkä osaa luvata, että tekisin juuri tietynlaisia lauluja, kun en mä yhtään tiedä, mitä mä oon seuraavaksi tarkkaan ottaen tekemässä. Mutta en mä kyllä aio lopettaa. Viime viikollakin mä tunsin niin syvää kiitollisuutta niin monta kertaa, tarkkaan ottaen 3 kertaa, kun oli 3 keikkaa.
Ja samoin nyt, että en mä keksi mitään. Mä oon ajattelultani niin rajoittunut ihminen, että mä en keksi mitään parempaa kuin tää. Joten sitten mä jatkan. Onko se sama malli? Mä en tiedä, mutta jatkan mä kyllä. Hieman siininen siinä. Kyllä. No niin, vielä tällainen oikein. Hiljentymisen hetki. Kerron teille kauniista siitä. Ikävä, ikävä, sanomaton ikävä, mennyttä aikaa ja vapauttakin. Kaikilla kolmella on vain toinen toisensa, mutta yksi tiesi, että löysi jotakin. Löysipä hyvinkin. Hän löysi kauniita sieluja, kun pinnan päältä raputti rapaa. Niin kauniita sieluja, en ehkä milloinkaan tapaa. Vaan minne joutuu ne sielut, kun kaikki muutoutuu. Tuomaritkaan sitä tiedä ei. Ja parempi on, ettei.